Hello! Mä ajattelin tehdä nyt tämmösen videopostauksen. Kun mulla ei nyt mitään semmoista mielenkiintoista tekstiä eikä kuvia, niin sit mä ajattelin, että mä teen videon, kun sitä nyt oli pariin otteeseen toivottu. Eli tein tämmösen top 10 vaatetun. Eli tässä on nyt mun laskelmien mukaan 10 vaatetta, jos lähtee niinku huonoimmasta parhaimpaan niinku näissä vaatteet. Ja eiköhän se aloita. Eli tässä on ensimmäinen. Tämmöiset housut. Eli tämmöiset vaaleat farkkua. Kappahalista. Tällaiset kaprit, mittaiset. Tai harkanan taskut ja sitten on tämmöiset jutut. En muista hintaa ja on ehkä vähän pienet mulle jo, koska nämä on aika vanhat. Mutta ihan kivat, mä tykkään noista. Sitten sama merkkiä. Samasta paikasta eli kappahallista. Ostettu tällainen, tää on niinku mustavalko ruudullista kangasta. Tämmöiset ihanat rakastavat hihoja yli kaiken, tommonen hiha. Ja tämmönen kiva niinku puolipitkä hihanen. Ja joo. Niin. Sitten, tää menee aika nopeasti, mutta ei se mitään. Sitten on tämmönen toppi. Ja tämmönen pinkki toppi, jossa lukee, että I love Phuket. Eli Phuket on tommonen thaimaalainen kaupunki, missä kävin, ja tää on tämmönen kiva Thailand, siellä lukeekin. Ja suosittelen käymään siellä. Tosi ihana paikka. Tykkään tosi paljon. Tää on aika iso, mulla on LKK. Mutta tykkään silti. Jos otan jonkun topin alle tai jotain. Sitten on farkut. Ei oo ihan normifarkut, mutta kuitenkin. Eli nämäkin on kappahallista yllätys. Olisiko ollut 25 €? En muista kyllä, mutta ihan sama. Aika uudet. Pienet kauan uudet, mutta kuitenkin. Tämmöset, en nyt näitä lahkeita niin erityisesti. Eli näissä tämmöset hassut. Tuommoiset. En tiedä näettekö, toivottavasti. Tuommoinen ja tuommoinen. Tämmöset vaalean siniset farkut. Tämmöset. Nää oli nyt vissiin sitten, onko nää kuudennet? En mä tiedä, kuudennet vissiin. Sitten, no tässä on nyt parit farksortsit, tai siis sortsit yleensäkin. Tässä on ekat. Jälleen kerran kappahallista oisko. Eli nää oli 15 €. Tämmöset, missä on tämmöset vähän niinku petserilahkeet, kuitenkin tommoset. Ja tommonen. Nää isot ehkä mulle, mutta ihana väriset. Tykkään tosi kesäiset. Sitten nämä on tosi vanhat. En muista ostopaikkaa, taas kappaalle, en tiedä. Mutta tämmöset. Eli on tämmöset pussit. Pussimaiset tämmöset harmaanmustat leopardikuvioa. Ja tämmöset ihanat taskut. Tuolla. Nää on Lindexiltä. Ja tommoset taskut on tuossa edessä. Tämmöset nappitaskut. Tämmöset kivat vaatteet. Sitten tulee mun tosi ihana vaate. Tykkään ihan sairaan paljon. Myös Thaimaasta ostettu. Tämmönen liila sortsipuku. Eli tässä ei olkaimia. Tämmöstä röyhelää. Sitten tulee tämmöset niin naurut. Sitten tulee tämmöset sortsit. Rakastan oikeesti. En muista yhtään hintaa, mutta se olisi täällä aika halpa. Tämä epämuodostuneelta näissä, mutta ei voi mitään. Eli noi oli mulla tossa toissapäivänä muuten päällä. Nämäkin oli tosi ihan vähän sitten päällä. Tai tämä. Tää on oikeesti ihan tosi uusi. Te olette nähnyt tämän kuvassa. Eli tämä ihana hame. Eli siinä on keltaista mustaa raitaa, sitten on vaaleasta mustaa raitaa ja sitten on pinkkiä mustaa raitaa. Tää on ehkä vähän liian pitkä, mutta sitten kun tätä nostaa tänne päin, niin sitten on tosi hyvä kokoinen. Eli tää oli Seppälästä. Hinta. Olisiko ollut 87 €? 7 € mun mielestä. Tämmönen ihana. Tykkään tosi paljon. Sitten on toka. Toisiksi lemppari. Tällainen. Tällainen ruutupaita. Missä on perustuvat ruutuhihat ja peruskalvus. Mutta sitten kun sä ottaa tälle löysästi tähän ja vetää hihat tälleen, niin tässäkin paidassa on, niin sitten se on tosi nätti. Eli rakastan tätä paitaa yli kaiken. Eli tämä on tuolta Varp-merkkiä, eli tuolta Stadiumista. Hinta olisi koko 115 €. En muista, laittakaa jos joku muistaa. Mut en yhtään muista. Sitten on ykkönen, number one.
Eli tämäkin on Thaimaasta. Aivan ihana tällainen valkoinen toppi. Rakastan oikeasti yli kaiken. Siinä on tämmönen Amerikan lippukuvioinen kieli. Sitten se lukee The Rolling Stones. Tää on tosi ihana. Ja sitten jos mä saan vielä 11 tai silleen, niin on tää paita. Tää oli siis... Tää oli muuten 2,50. Niinku Suomen rahaa. Niin, tässä on tämä mun ihana paita. Eli nää on vähän ehkä isot nää hiot. Vähän tommoset hassut, mutta eipä voi mitään. Ja sitten tämmönen löysä paita. Tämmöinen kiva. Eli oli 20. Ja joo, laittakaa kommenttia ja tällaista. Yritän laittaa niitä cheerleading aiheisia juttuja ja kuvia, kun niitä on aika paljon pyydelty. Ja sellainen. Okei, mutta moi moi!